Näin. Vielä yksi tässä. On vähän vaikea, kun sä makaat siinä. Voi ei, oletko sinä ihan Marin vauva? Oletko sinä Marin vauva? Mikä masu täällä? Mikä masu? Voi ei. Niin. Vähän päässä on ruokaa. Vähän on päässä ruokaa. Mitä? Nouseeko se vähän pystyyn? Näytetään minkä näköinen sä oot, kun sä oot pystyssä. En minä jaksa, Nick. En minä jaksa. Minä olen iso mies. No nyt rupee vähän kitisemään. Näytetäänkö miten iso mies sinä olet jo? Noin iso mies. Ei enää mikään pikkupoika. Ei enää mikään pikkusukko. Ei enää mikään pikkupoika. Oh. Menisikö sä takaisin sinne?